Hei, minä olen yhteisöpedagogi, nuorten psyykkinen valmentaja ja nepsyvalmentaja Tiina Haapiainen. Kun nuori alkaa itsenäistyä vanhemmistaan, edessä voi olla monia kysymyksiä ja epävarmuuksia. Opiskelu, työ, asuminen, ihmissuhteet ja jaksaminen, kaikki voivat tuntua olevan solmussa. Vanhempi joutuu pohtimaan, kuinka voisi tukea omaa nuortaan elämänsuunnan löytämisessä. Tähän tarpeeseen on Omasuunta-valmennus. Se auttaa selkeyttämään nuoren tilannetta ja löytämään suuntaa elämälle. Omasuunta-peli tukee valmennusta. Se auttaa hahmottamaan, mihin tarttua ensin. Valmennuksessa tutkitaan omaa oloa, ihmissuhteita, olosuhteita ja toimintaa ja etsitään ratkaisuja. Omasuunta-valmennuksesta löytyy nuoria varten räätälöity itsenäistymispaketti. Pakettiin kuuluu 5 valmennuskertaa ja tarvittaessa niitä voi ostaa lisää yksittäin. Valmennus pidetään nuorelle mieluisessa paikassa tai valmentajan toimitilassa Mikkelin keskustassa. Kuunnellaan, mitä Sissi tykkäsi Omasuunnasta. No, täytyy sanoa, että kyllä tästä Omasuunta-valmennuksesta jäi hyvät fiilikset, että käytiin monipuolisesti eri elämän osa-alueita läpi ja sieltä nousi tosi konkreettisesti se, että missä on jo onnistunut ja mitä pitäisi vielä lähteä ehkä kehittämään. Ja sitten kun on tarttunut toimeen niissä asioissa, mitä siellä nousi niitä kehitystarpeita, niin on kyllä elämä lähtenyt sen jälkeen oikeaan suuntaan ja mielekkyys on lisääntynyt. Jos elämä tuntuu solmuiselta, ota askel kohti selkeyttä ja hyvinvointia. Tutustu Omasuunta-valmennukseen ja löydä oma suuntasi.